Tervehdys. Säätiedotuksessa puhutaan usein matala- ja korkeapaineista, mutta silloin tällöin niissä vilahtelee myös termi sulkukorkeapaine. Katsotaanpa seuraavaksi, mitä sulkukorkeapaineella oikein tarkoitetaan ja minkälainen sää silloin tyypillisesti Suomessa on. Korkeapaineellahan tarkoitetaan aluetta, jolla ilmanpaine on ympäristöön korkeampi ja sitä merkitään sääkartoissa K-kirjaimella. Sulkukorkeapaine on puolestaan pitkäikäinen ja hidasliikkeinen korkeapaine, joka on niin vahva, että se ikään kuin sulkee matalapaineet ympäriltään. Sulkukorkeapaine voi pysyä paikallaan jopa viikkoja ja pääsääntöisesti silloin suursäätilaa voidaan ennustaa pitkäksi ajaksi eteenpäin. Kesäisin sulkukorkeapaineen vaikuttaessa säähän on poutaista, heikkotuulista ja lämmintä, ehkä jopa helteistä. Suomessa voidaankin sulkukorkeapaineen aikana mitata pitkiä helleputkia. Talvella puolestaan voidaan kokea pitkiäkin pakkasjaksoja, jos sää on selkeää ja heikkotuulista. Lisää teematietoa muun muassa korkeapaineesta löydät Ilmatieteen laitoksen nettisivuilta teematietoa-osiosta.